Heippa! Mä haluaisin kertoa teille hieman mun kokemuksesta, kun mä pääsin käyttämään Maria Nordin Free to Heal-menetelmän kiitollisuuslitania ensimmäistä kertaa. Ja mulla oli aika huikea kokemus. Mä käytin sitä traumanpurun yhteydessä pari viikkoa takaperin. Ja mä haluaisin hieman kertoa siitä teille. Tosiaan mä oltiin mökkeilemässä kaveriporukan kanssa ja sinne oli luotu tällainen erittäin rakkaudellinen turvantila, jossa pääsi sitten erilaiset traumaperäiset asiat nousemaan ylös käsittelyyn. Ja mulla eräs trauma lähti aika voimalla nousemaan ylöspäin. Mulla oli kuitenkin sellainen tunne, että mä en ihan kykene kohtaamaan niitä kaikkia tunteita, mitä mun olisi tarvinnut kohdata, jotta mä olisin pystynyt päästään siitä kokonaisuudessaan irti. Mä sitten mun ystävälle, joka oli mun vierellä, sanoin, että, tai pyysin häneltä, että voisiko hän ohjeistaa mulle tämän Marian menetelmän. Mä olin nähnyt nimittäin, kun mun vierellä sitä on käytetty, ja sitä on käytetty todella paljon mun vierellä. Ja mä oon nähnyt sen tehon, mikä siinä on. Mä oon aina uskonut, että se toimii. Niin mä sanoin tosiaan tälle mun ystävälle, että musta tuntuu, että mä tarvisin siitä nyt. Että voisiko hän ohjeistaa mulle tän. Hän ohjeisti. Ja saman aikaan, kun mä lopetin sen litanian, ja siis mä tein sen kerran. Kun mä lopetin sen, niin mun kehosta alkoi vapautumaan ihan mieletön määrä kipua ja surua, ja se tunteiden määrä, mikä sieltä tuli, oli niin voimakas, että mä sain kipukouristuksia siinä, ja se trauma lähti todellakin purkautumaan musta, ja se purkautui voimalla. Mä oon erittäin kiitollinen tästä kokemuksesta, koska no ensinnäkin se, että kun toi trauma lähti purkautumaan musta tosi voimalla, niin se antoi mulle sellaisen kokemuksen, että se on turvallista. Se on turvallista antautua niille kaikille tunteille, mitä sieltä ikinä tuleekaan. Mulle ei käy kuinkaan, kun mä koen turvaa sisälläni. Ja toiseksi mä oon kiitollinen siitä, että mä sain kokea sen voimakkaana, koska mä tiedän sen, että ihan sama mihin mä käytän tuota menetelmää, niin mä saan integroitua ton saman voiman siihen, kun mä uskon siihen. Ja kun mä sanon ne sanat oikeasti tarkoittain, jokaista sanaa tuntien ne sanat. Tuntien kaiken sen, mitä mä sanon syvällä sisimmässäni. Se tapahtuu ihmeitä ihan oikeasti. Ja Maria on tehnyt ihan mielettömän työn tuossa, että kiitos vaan sinne suuntaan. Mä näen, että meidän tehtävänä on ottaa toi käyttöön. Sitä varten se on tehty. Auttamaan ihmisiä. Ja sitä se todellakin tekee. Joten kiitos, Maria.